Kultaranta resortti. Katsotaanpas mitä täältä löytyy kaikki. Esitteestä. Heineken housi. Tuolta saa pizzoja. Tuolta pitää testata semmonen gourmet pizza. Ravintola Kultaranta. Kultaranta catering. Bar Porro. Luhtihotelli. Tämä on sitten Luhtihotelli, missä ollaan. Sitten on ihan lomaa lomahuoneistoja näyttää olevan ja marinahuoneistot. Turkkilasta saunoa löytyy. Sittenhän tätä löytyy niin kuntosalit. Kultosanit ja kaikki. Kaunis hoitolata löytyy. Tilaussaunat. Suolahuone. Hoitava suolahuone. Mutta salilla nyt ei käypä kuin nyt pallaa, mutta 30 kilometrin lenkistä, niin nyt ei passo lähteä rönsyille. Nyt ollaan vaan lomalla tässä. Ja. Veneilyä ja kalastusta. Saaristosta. No sinnekään ei kehtyä kalalle lähteä, kun on nyt töistä lomalla, kun töissä tullaan kalastettua. Golfi, ja niin siellä näytti olevan isot nuo golfi. Golfi tuota kentät tuolla kanssa. Viihtyisempi se on tämmönen paikka, niin kuin semmoiset tavalliset hotellit, missä kaikki on samoissa tiloissa. Että tämä on vähän niin kuin tämmöinen kylätiellä, missä on siellä tiellä. Jotta, että tuota. Joo, siinä on nyt Kultaranta Resortin niin Heineken Housesta tilattua pizza. Ne on oikeita kiviuunipizzoja ja testattaa, että minkä ainakin näyttää herkullisilta. Siinä on pahola se hillo ja mitä siinä olikaan. Ruvetaan maistelemaan. Joo, en voi muuta sanoa kuin, että 5/5 on että arvosana sitä. On helvetin hyvä makuisia pizzaa. Heineken House. Kultaranta. Ja lapsilla on siellä kinkku ananas ja näyttää olevan sielläkin kun pääkalo on noussut, niin hyvä, että nyt on niistä viimeinen ilta huomenna aamuna lähettää. Ja takaisin kotiin päin. Ja suosittelen Kultarantaa kaikille, jos lähtee lomalle tai majoitusta. Majoitusta tuota haluaa, niin suosittelen tätä paikkaa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.